No niin, ja taas jatkumoa. Loistavaa viikonloppua ensinnäkin. Ja nyt sitten niin, olen monesti miettinyt, että mä haluaisin hiukan jotenkin, en avata omaa työtä sen kummemmin, mutta paasata jostain sellaisesta, missä mä itse uskon olevani tai tiedän olevani hyvää. Ja on hyvä esimerkki ihmisille sekä niin kuin asenteesta että myyntiduunista yleensä. Että iski jälleen ajankohtaiseksi ostaa tai vaihtaa auto. Ja möin vanhan auton pois ja itse suoraan käteiselle. Ja sit rupesin itse selaamaan sellaisia autoja, että mitä mä haluin. Mulla oli aika tarkka, tai nyt mikään tarkka, mutta selvät kriteerit, että mitä mä haluun. Ja niitä liikkeistä kyselin ja kävin sit muutamaa katsomassa. Ja alkuun tietysti meni niin, että mä selailin nettiautoa ja kiertelin Turun tarjontaa sit katsomassa, mitä on. Mut perkkasin esimerkiksi muutaman vaihtoehdon ja sit lähdin niitä katsomaan. Ja sen verran tarkennuksena, koska silloin tavallaan ehkä jonkinlainen merkitys sillä tiedolla, niin meni moottoripyörällä tai mentiin yhdessä puolison kanssa. Ja kuteina nahkapuku, kun oltiin kyykkypyörän kanssa liikenteessä. Ja minkälaisia juttuja niin kuin eri liikkeessä kohdataan, kun usein sitä pidetään kliseenä sellaista, että autoliikkeessä ei saa palvelua. Niin kyllä mun täytyy ihmetellä itse myyjänä, että mikä on monessa liikkeessä hankalaa siihen, että ei niin kuin ensinnäkään asiakasta noteerata. Että mä toimin itse myyntiorganisaatiossa, missä me ollaan yhteydessä, kartoitetaan ja luodaan se tarve. Ja useimmiten se ensimmäinen kontakti on vielä kylmä puhelinsoitto, mikä niin kuin sillä tapaa tarkoittaa myyntityön raintalajia. Ja sitten jos sitä verrataan autokauppiaiden kannilta, niin sulla kävelee se poka sisään. Autokauppiaat hyvin harvoin tekee mitään kylmää soittoa, vaan sinne tulee joku sähköposti tai soitetaan. Tai jos mä niin kuin itse näkisin itteni siellä myymässä, niin paras mahdollinen tapa, että se poka kävelee sisään. En missään tapauksessa mainitte ketään tässä nimeltä liikkeitä. Mutta niin kuin esimerkkinä vaan, että yksi liike oli sellainen, missä mulla oli tarkkaan se auto, mitä me mentiin katsomaan. Myyjä reagoi, hän katsoi sermiin yli silleen ninjatyylisesti, että silmät näkyy, mutta veti hyvin, maastoutui nopeasti sinne. Ja jatko muita hommia. Liikkeessä ei ollut ketään muita, myyjällä ei ollut asiakasta siellä omassa lossissaan. Me kierreltiin siinä ja pyörittiin ja katsottiin sitä autoa, mistä oltiin kiinnostuneita. Myyjä tarkisti uudelleen tätä poterosta, että me ollaan vieläkin paikalla, äkkiä takas. Okei, ei mitään, ei haluttu häiritä sen pidempään, sitten toki lähdettiin siitä pois. Ja toinen samanlainen vastaava liike, ja kierreltiin siellä ensin kun mentiin sinne, niin toki myyjät huomas, moni katto päin omista sermeistään, mutta ei edes minkäänlaista tyylin tervehtimistä. Eikä tääkään mua haittaa. Mä en pätkääkään odota sellaista, että analysoisi sitä, että nyt toi ei huomannut toi tai toi ei tervehtinyt. Ei sillä ole merkitystä. En ole semmonen, että mua täytyy kohdella niin kuin kuningasta, kun mä menen sinne. Asiakas ei ole meinaan aina oikeassakaan. Mut ketään ei tullut myöskään kysymään, että mitä laitetaan. Tai onneksi ei tullutkaan mun mielestä maailman typerintä kysymystä autokaupassa, että voinko auttaa. No totta kai sä voit, että jos mä oon sinne jostain syystä raahautunut, niin kyllä mä oon jotain vailla. Mutta jos mä nyt oon siihen käyttänyt aikaa, että mä sinne raahaudun mestoille, niin omasta mielestä näkisin vaan sen, että kannattaisi kysyä, että miksi sä tulit. Ja tässä kohtaa tietysti me jutellut tästä paljon monenlaisen eri ihmisten kanssa, niin moni sanoo, että naisena sä et saa varsinkaan autoliikkeessä palvelua, mikä on mun mielestä vielä oudompaa, koska mä itse en näe mitään, vaikka kuin pitkään mä mietin, niin mä en keksi mitään muuta syytä, että minkä takia se nainen menisi sinne autokauppaan kuin ostamaan autoa. Ja okei. Näitä liikkeitä oli itse asiassa kaikkiaan 4, missä mä en saanut sitten. Enkä mä tietenkään, kyllä mä nyt sen verran pidän itteeni ylpeen, että en mä ala kyseleen perään, että hei, voiko sä jahtaa niitä myyjiä sit siellä
pitkin tota, niin myymälää. Ja sitten vielä se, että senkin mä ymmärrän, jos on kiire. Mutta vaikka sulla on kiire ja sä puuhaat yhden asiakkaan kanssa, niin sä voit silti kysyä siinä välissä, että hei, mikä sulla on, johonka tullaankin tässä myöhemmin. Ja mulla ei ole mitään sidoksia tähän liikkeeseen, mistä mä tämän nykyisen kiesin itse asiassa mä ostin. Ja vaan se meni niin, että tota, mä löysin tämänkin nettiautosta. Samalla lailla kuin monesta muusta autosta mä laitoin vähän kyselyä, että mikä tää on. Sitten mä menin siellä liikkeessä käymään, tota, käytiin katsomassa tätä. Se tehtiin myöskin vähän tälleen ninjatyylisesti. Käytiin siellä, nähtiin se auto ja silloin siellä oli todella kiire, oltiin lähellä sulkemista. Eikä sitten edes odotettu, että lähdetään mihinkään ajaa, vaan sitten kuluvalla viikolla kyselin vähän lisätietoja. Semmoisia niin kuin omasta mielestä, jos mä asiakkaan näkökulmasta tätä kelaa, niin hyviä pointteja. Myyjä vastasi, että mikä tämä auto on, mikä tämän historia on. Sitten vielä kivana lisänä, koska tämä on tavallaan tämmöinen poikkei hiukan, jos nyt näin voi sanoa normiautosta ollen tämmöinen sporttipeli, niin hän oli laittanut siihen vielä erikseen listattuna, että mitä tällaisen huolto maksaa. Tavallaan niin kuin hyvin pienellä vaivalla, vaikka hänellä olisi sille linkit kaikki olemassa valmiina, niin tekee itseltään, poistaa niitä jatkokysymyksiä ja, tai niihin vastailua. Ja sitten asiakkaalle jää aika hyvä fiilis, että mä pystyn itse katsoa, että okei, että huoltohinnat on tällaisia, mitkä itse asiassa on mun mielestä varsin kohtuullisia tällaiseen kiesiin. Ja kaikki varustelistaukset, kaikki bla bla bla. Ja ehdotti samaa, että soita tai tuu käymään, niin katsotaan. Okei. Mä sovin, milloin mä menin tätä katsomaan. Ja mä en missään kohtaa, enkä mä nyt ole mikään, en mä tee itsestäni numeroa, että mä oon tulossa ostaa, että mut tarvii huomioida. Mut se, mitä mä arvostan taas tässä, tai tässä myyjässä, keneltä mä tää ostin, että mä menin sinne taas samalla lailla moottoripyörän kanssa, mikä ei selvästi ole niin kuin monenkaan autoliikkeen arvostuksen kärkipäässä, että sä tulet moottoripyörän kanssa ostoksille. En tiedä miksi. Mä menin sinne vielä prätkäkamoissa ja kävin koeajolla ja kävin hänen lossissa ja hän sanoi, että käy vaihtaa siellä ajokamat. Mulla oli toki normikengät mukana, kävin ajamassa sitä autoa ja hänellä oli koko ajan pari juttua, mitä hän hoiti. Hän palveli mua ja sitten hänellä oli toinen pariskunta, kenelle hän täytti jotain koeajolappua tai tällaista ja kävi laittaa kilvet siihen toiseen autoon. Ja tota, mä en kokenut sitä millään tavalla kiusalliseksi ja kaverilla pysyi hyvin käsissä se, että hän hoiti kahta asiaa kerrallaan. Ja tässäkään kohtaa hän ei ottanut sitä puheeksi, mitä moni myyjä taas jossain muussa kaupassa on tehnyt. Tarvitsetko jotain rahoitusta tai onko sulla nyt joku vaihdokki, että se pitää miettiä eikä kannattaako sua ottaa tosissaan. Hän ei ole tehnyt mitään oletuksia sellaisesta, että mahtaako tuolla pitkätukalla olla rahaa ostaa tää kiesi. Mä kävin koeajassa ja tuli ja hän teki oman tarjouksensa ja joka oli, kun mä kyselin, että mikä on kuoleman netto tälle pirssille. Ja hän oli laskenut oman hintansa ja hiukan väännettiin ja käännettiin siinä ja mä tein oman ja perus Aki Palsamäki vääntöä. Saatiin lopulta kaupat aikaa. Mä sanoin, että mä otan tämän heti mukaan. No ei mitään. Mä näkisin vielä itteni jopa aika helpoksi pokaaksi. Mä tulen sisään ja käyn koeajaa ja kysellään asiallisia, puolin toisin väännetään ja ostan tän käteisellä pois. Vielä siinäkin kohtaa sit hänellä soi puhelin. Jäi vaan tämmönen pikku kiva nyanssi siitä mieleen. Hänellä soi puhelin ja joku asiakas soitti. Ja hän rupesi kyselemään jostain jotain. Siinä on vaan semmoset aikasanat, mitä mä noilta monelta muulta autokauppialta niissä kiiretilanteissakin kaipasin. Että hän vastasi siihen puheluun. Hän sanoi, että ihan pikku hetki, voiko hän vastata. Mutta totta kai. Hän vastasi ja sanoi, siellä alkoi selvästi keskustelu jostain vaihdokista. Joo, hän totesi, että hei, mulla on nyt just tässä juttu kesken, mutta tässä ei mene pitkään. Saanko sun numeron? Mä soitan sulle vartin päästä, niin mulla on sit aikaa sulle. Ja hän sai numeron siitä ja todennäköisesti soitti sen. Tää on niinku se koko juttu, tämmönen pelisilmä tuntuu jostain syystä puuttuvan todella monelta autokauppialta. Eikä se on multa pois, en mä sitä, aivan sama. Mut ihmettelen vaan, että jos olisi itse autokauppias tai automyyjä, kuten käsittääkseni, he on tosi voimakkaasti provisiopalkalla. Niin
mikä ihme tai mikä on parempi poka niille kuin se, että asiakas kävelee sinne jotain katsomaan. Mulla on kyllä saattanut olla, että tää ei ole semmonen kiesi, että tää ei olisi ollut just se yksilö, minkä mä haluan. Mutta todennäköisesti tämmönen myyjä sitten taas, kenellä on pelisilmää ja osaa kerätä verkostoa ja vähän kartoittaa, että mitä asiakas hakee. Hyvä myyjä toki kysyy, että okei, okay, no ei tää ei ollut sitten se sun juttu, mut hei, olisiko tää niinku suurin piirtein, mitä sä haet? Et anna sun numero, niin jos mulle tulee tähän tai jos johonkin meidän muuhun liikkeeseen, niin mä soitan sulle. Et niinku se on mun mielestä myymistä. Tollasessa kaupassa, mihin sä joudut itse marssiin ja hakee sen auton sieltä suurin piirtein itse sieltä rivistä, niin mä melkein mielellään tekisin niin, jos mä joudun sellaisesta ostaa, että mä menen suoraan jonkun autosihteerin puheille ja pyydän häntä tekemään ne paperit. Tuollaisessa toimintamallissa ne myyjät, niin ne on kassaneita, ettei ne ole mitään myyjiä. Sellainen on myymistä, että sä pystyt tekemään turhasta sen tarpeen. Tai. Ja sitten vielä toinen esimerkki, että semmonen mun luottodiileri moottoripyörissä, keneltä tänäkin vuonna ostanut 2 pyörää. Hän ei ikinä ole kyseenalaistanut sitä, että saatanko mä olla potentiaalinen asiakas. Eikä kysy sitä, että typeritä kysymystä ikinä, että voinko mä auttaa, kun mä menen sinne, vaan että mitä laitetaan ja mitä tällä kertaa. Ja, ai nyt ei ollut semmoista ja tämmöistä vaihdokkia, että anna sen numeron, niin mä soitan sulle. Sitten kun semmonen tulee. En tiedä mistä koko tämmönen purkaus tai ajatus tuli. Mä oon vieläkin, tavallaan mua sapettaa niiden huonojen myyjien puolesta, että onko joku ammattikunta, voiko olla niin leipäytynyt omaan työhönsä, että ne ei enää itse näe sitä, että kuinka valtavan määrä maksavaa asiakasta kävelee ostamatta ulos ihan pelkästään sen takia, että niitä edes niinku huomata saa, että oteta sitä numeroa tai kysytä, että mistä, mikä on hätänä. Ja se, mikä on kokonaan loppunut autokaupoissa varmaan niin kuin viimeisen 5-10 vuoden aikana, sellainen jälkimarkkinointi, mitä aikanaan me tiedän, että tehtiin paljon ja mullekin on soiteltu, että soitetaan vaikka vuoden päästä tai vuoden sisällä ehkä vähän jälkeen. Käytettyinkin autoihin on monet liikkeet tehnyt näin, että mitä oot tykännyt, että onko ollut tyytyväinen ja paljonko oot rullannut sillä ja näin päin pois. Siinä ei tarvi välttämättä edes mitään myydä, vaan tai muuta kuin myydä se itseensä. Usein saattaisi tulla semmoinen ajatus vaan siihen, että jos mä olisin ehkä automyynä, mä saattaisin soittaa jollekin, mille mä oon myynyt jollekin tyytyväiselle asiakkaalle, itteni tyyliselle, ketä löysi just sen, mitä haki. Et puolen vuoden päästä musta voisi olla jees kuulla tai vuoden päästä, että mitä oot tykännyt. Mutta hei, että mulla saattaisi olla siitä, että uudempi versio tai vähemmän ajettu tai bla bla bla. Todennäköisesti edes 1/10 niistä ei osta sillä puhelulla mitään, mutta se naama jää tai nimi jää vähän eri lailla mieleen kuin sellaisen, ketä sä et saa liikkeestä edes kiinni tai sä saat ehkä sähköpostiin jonkun semmoisen aseetonta ryöstöä vaikuttavan vaihtotarjoukseen. Melkein jopa vähän haastasi, että autokauppiaita, että kannattaisi hiukan katsoa peiliin. Mut jos myyjä, ketä sattuisi tunnistamaan tästä, ketä tämän mulle möi, niin hyvää duunia, olen tyytyväinen. Mutta tällaisia pakeisiin tällä kertaa asia autokaupasta viikonloppuun.